Hyvää iltaa vaihtoehtoisesta arjesta. Vaihtoehtoinen arki on Unessanetin arjen podcast-muotoinen jatke. VA on täynnä ammattimaisesti tuotettua, laadukasta sisältöä. Seuraavassa muutamia valittuja paloja. No, olinpä tänään lähikaupassa, jossa en ole vielä koskaan käynyt, vaikka se on köllöttänyt siinä yli vuoden, enkä tajunnut, että se on lähikauppa, koska se on väärässä suunnassa, kun toisessa suunnassa on paljon isompi kauppa, joka on aivan paljon huonompi kuin se lähikauppa, jossa en ole koskaan käynyt, paitsi tänään ekaa kertaa. Ja ostin porkkanoita. One of my favorite stand-up comedy performances is Eddie Murphy role. This classic Eddie Murphy stand-up comedy when he shows how white people dance. Kuulostaa tekopiirteeltä. Hidas, envo ja kaunis legaattolinjaisten siltitekstiä. Yksi ja nyt. Ja legaatto. Se on jännä, että heti kun muuttaa paikasta toiseen, niin sitten ne vanhat paikat jää kokonaan unohduksiin. Mä nykyään käy täällä oikeastaan enää koskaan, vaikka välimatka ei joku muutama kilometri. I wanted to believe, but the tools have been taken away. The X-Files have been shut down. They closed our eyes. Our voices have been silenced. Our ears now deaf to the realms of extreme possibilities. Ja sitten siitä syntyy keskustelua, tai sitten no. Mitä sen sanois? Sen idea on niin esimerkiksi se, että päätön nakki on doni. En nyt ehkä saanut sanottua sitä pointtia, mutta kuitenkin. Hyvä puoli tässä on se, että vaihtoehtoinen arki ilmestyy hyvin harvoin. Vaihtoehtoisen arjen löydät myös iTunesin podcasteista. Tilaa vaihtoehtoinen arki. Jos et tiedä mikä podcast on, käy lukemassa osoitteessa www.unessa.net. Hyvää yötä.